Oi vii. Sinne menee yksi. Tänne pumput. Vasemmalle päin. Tossa ei vittu se hirveä. Voi mennä tänne ollaan. Crowdia. Se puskee. Oikealla kaikkialla. Iso. Ollaanko joku meidän vittu roppaan tai? Toinen melsi. Ei. Niin joo. Puhutaan vittu munaa. Taski. Ai vittu mä ampun AK selkään. Voi vittu parantua. Onks se parvia se tor? Eiks siellä semmoista ollut? Tossa on 2 meillä. Näkee. Näki sut. Hyvä. Niko sun päällä. Ihan versi. Tomppa kyllä keleepäs, jos saatat fem. Vielä yksi. Ne vuoroilla. Tuli survasta. Jäi. Kusta. Wall. Niitä on 2. Sun legit juoksi sun vierestä. Juoksin 4. Tätä jätkät saa mitään kopsia. Ampumaan sieltä. Kun mulla vittu lakas mä kuolin. Jamaa toti oikealle vittu. Ei jumalauta. Vittu. No se auta vittu. Ei vituussa! Missä se kulkit? Se juoksi jossain kaukaa. Ei ne ollu koko ajan yhtä.